Koukkuselimakuulla polvien nostama. Ensin demo liikkeen ja sitten ohjeistan sen sulle. Elikkä selimakuulle lannerangan luontainen notko saa säilyä. Polvet koukussa, käsivarret tänne kylkien viereen, kämmenet alaspäin. Täältä liikeakseli vaan, lonkka nivelee, polven kulma pysyy samana. Ja vuorotellen lähden marssiin, nostaa jalkaa tänne ylös. Keskitytään siihen, että vatsaliasteen syvä kerros aktivoituu. Ole hyvä ja käy sitten koukkuselimakuulle. Sellainen rento haara-asento oikein hyvä, voisi ajatella, että istuilut ja kantapäät suunnilleen ehkä samalla viivalla. Sitten mä lähden nostaa vaan. Pidä ensin tää asento, muutama juttu käydään täältä läpi. Eli sun alaselkä luontaisesti kaareutuu sieltä irti alustasta. Pidetään koko ajan täällä. Ajattele suoliluun harjuista tiivistyy toisiaan vasten. Sä voit myös omilla käsillä kokeilla palvoiden vatsaa, tuntea miten syvä kerros aktivoituu tiivistyy. Tää staattinen pito pysyy liikkeen aikana koko ajan. Ja sitten vuorotellen jalka lähtee marssiin ylöspäin niin, että se polven kulma pysyy, eli liikeakseli vaan siellä lonkkanivelessä. Ja vuorotellen nostat, yrität ylläpitää sen syvän vatsan kannatuksen. Ja aina 11 per puoli ihan rauhassa, sen jälkeen alkaa vasta uusi. Mä ajattelin, että näitä voisi tehdä 20, eli tulee 10 toistoa per puoli. 3 kertaa viikossa. Ja oliko 3 sarjaa sitten myös ajateltu. Omat kädet voi siellä antaa visuaalista palautetta, tuntee miten se aktivaatio on siellä syvässä vatsassa. Tosiaan mulla helpottaa ajatus, että ne suoliluuharjut, luiset maamerkit siitä edestä tiivistyisi toisia kohti. Liikeakseli lonkka nivelessä ja riittää semmoinen 90 asteen koukistus lonkkaa, eli reisi tulee pystysuoraan suunnilleen ehkä tähän. Ja täältä kaukaa laskee alas. Tänään me otetaan alkutason harjoitteeksi lantion nosto ja me tehdään se rullaten. Mä näytän ensin. Eli mennään tänne koukkuselimakuulle. Kantapäät on siinä istuiluiden kanssa suurin piirtein samassa linjassa. Ja ensimmäisenä mä taitan mun häntäluun ikään kuin tonne koipien väliin niin, että mun alaselän luonnollinen notko sieltä neutralisoituu ja alaselkä on vasten lattiaa. Sen jälkeen mä lähden nostaa lantiota ylös, aina ylös asti puristaa pakaroita. Ja rullaa sieltä rauhallisesti alas. Tässä on tarkoitus etenkin aktivoida niitä pakaroita sieltä ja samalla hallita sitä lantion asentoa koko toiston ajan. Tämmönen, ja sit saat sieltä kokeilla, miltä se tuntuu. Ja mua helpottaa se ajatus, kun mä lähden rullailemaan, että mä ikään kuin nikamaata lähden sieltä nostamaan. Eli ensin sieltä etit hyvän asennon. Häntä koipien väliin, eli suoristat sen alaselän vasten lattia. Jees, sieltä lantio lähtee ensimmäisenä ja tavallaan sieltä just näin ja puristat pakarat siellä ihan ylös. Ja sieltä rullailet samaa tahtia alas. Hyvä. Ota vaan toinen toista sinne. Ja näitä ajateltiin, että voisit tehdä 2-3 kertaa viikossa 3 sarjaa ja jokaisessa sarjassa olisi semmoinen 10 toistoa. Niin sillä saataisiin vähän haettua sitä pitoa sinne lantioon, osaisit hahmottaa miten sitä saadaan pidettyä niin sanotusti kasassa. Samalla vähän saadaan sinne pakaroihin aktivaatioon. Jos haluaa tähän lisää vaikeutta jossain vaiheessa, niin voi vetää sitä vaikka kuminauha tuohon polvien ympärille, niin se lisää vähän vastusta. Hyvä. No niin, tänään me tehdään romanialainen maastaveto. Otaks mä tämän tästä? Voit ottaa sen ihan sinne käteen näin ja tän. Ai heti vähän. Tän liikkeen idea on nyt vahvistaa sun takaketjua ja saada sinne liikkuvuutta. Ja tätä liikettä me tehdään noin 2 kertaa viikossa, 3 sarjaa, 5-18. Nyt mä selitän sulle miten tää liike tehdään teknisesti. Otetaan tämmönen hyvä, nyt sulla on sopivan levyinen asento. Kädet tuossa lantion ulkopuolella, ei liian tänne pitkälle. Juuri siihen pieni taivutus polvista. Selkä pysyy alhaalta pienellä notkolla ja lähdetään sieltä laskeutuu sillä tangolla tonne sääreen puoleen väliin, tunnet venytykseen. Sitten sieltä lähdetään nostaa lantio takas kiinni sinne tangoon uudestaan. Pää pysyy neutraalisessa asennossa. Ja
sieltä ylös ja vielä kerran saat siitä suorittaa. Juuri näin. Pitäisi venytys tuntua takareisissä, vielä menet alas ja selkä pysyy vahvasti ja hyvässä asennossa. Juuri näin. Tuntuu ihan mukavalta. Loistavaa. Terve Markus. Tänään me mennään vähän edistyneempiin liikkeisiin. Me lähdetään hakemaan sulle voimaa sinne pakaroihin. Lisäksi sä joudut hallitsemaan sitä sun lantiokoria vähän enemmän tässä liikkeessä. Tää on selkeästi vaativampi. Lähdetään eka kehonpainolla testailemaan. Meillä on tässä penkki. Katsotaan, että se on turvallisesti siellä, että se ei lähde sieltä heilumaan. Me on nyt tuossa seinää vasten. Jalat suoraksi, sitten mä nousin sieltä ylös, että tää toinen jalka jää tänne eteen ja tää on se meillä, me ensin tehdään työ. Liike tehdään siis molemmille jaloille. Ja oltiin ajateltu, että 2 kertaa viikossa tekisit, saisit sinne voimaa, tekisit 4 sarjaa ja siinä sarjassa saisi olla sitten 6-18. Et sit kun sä handlaat tän, niin otat vaan painot tohon käteen, niin saadaan sinne sitä voimaa haettua. Tukijalka tulee sinne penkille, nilkka on siellä ikään kuin suorana ojennettuna, eli ei lähdetä sieltä dorsifleksoimaan, vaan se lepää siellä penkin päällä. Ja nyt hallitaan sitä lantioa, että se ei lähde täältä tippumaan, keikkumaan, vaan siellä molemmat pakarat puristaa. Ja sitten me lähdetään täältä ensin taittaa lantioa vähän eteenpäin, niin me saadaan lantiosaranaa ja venytystä sinne pakaraan, koska nyt me halutaan pakaralle se työ. Sieltä lähdetään alas hallitusti ja puristetaan pakaralla ylös. Hallitusti alas. No niin. Kokeileks mä nyt? Sä kokeilet nyt. Eli menet vaan istumaan siihen penkille. Joo. Siitä sit ponkaat ylös. Ja nyt lantio. Meneeks oikein? Lantio pysyy siellä. Sä lähdet siitä alas. Pidä se lantio ylhäällä. Puristat pakaroita. Puristat pakaroita. Onko se itse keksinyt tän liikkeen? Olen. Hyvä. Just näin. Hyvin menee farkuissakin. Ja tosissaan toistan 2 kertaa viikossa on määrätty ja teet 4 sarjaa, joissa sitten 6-18. Jos saat kehonpainolla helposti sen 18, niin otat siihen heti pienet käsipainot käsiin.